Minä olin Linus Atala, minä olen Daanasta tullut. Minä tulin Suomeen melkein 30 vuotta sitten. Olen valmistunut Tampereen yliopistossa toimittajana. Ja tällä hetkellä minä työskentelen Monihelissä. Moniheli yrittää innostaa maahanmuuttajia äänestämään. Äänestäminen Suomessa, varsinkin kunnallisvaaleissa, on hyvin, hyvin tärkeää, koska Suomessa kunnat päättävät asioita, jotka koskevat hyvin, hyvin läheisiä elämää, ihmisten elämää. Ja vaalipäivänä, kun menet äänestämään, vain kirjoita ehdokkaiden numero, ja älä laita vaalilipussa mitään pusua, koska silloin sinun ääni ei mene perille.